Tervetuloa Toksikästiin. Täällä on Niko ja Rafe, Suomen toksisimmat Bitcoin-maksimalistit. Me kerrotaan teille meidän omia mielipiteitä. Älkää ihmeessä kuunnelko pelkästään meitä. Please, tehkää myös oma tutkimustyö. Tämä matka on pitkä ja vaikea, mutta te ette ole yksin. Meidän tehtävänä on tuoda teille informaatiota, jotta voitte tehdä parempia päätöksiä ihan itse. Nauttikaa ohjelmasta. Niin, rakkaat kuulijat, täällä Niko ja Rafe, Suomen toksisimmat Bitcoin-maksimalistit. Tervetuloa Toksikästien spesiaalijaksoon. Perehtyy erinäisiin kiinnostaviin asioihin asiantuntijavieraiden avustuksella. Ensimmäisessä Toksikästin spesiaalepisodissa puhutaan Bitcoinin päivityksistä Snor, Taproot, ja sitten puhutaan multisigeistä. Ja meillä on asiantuntijavieraana Aleksi Suomalainen, loistava devaaja, ja tietysti meillä on täällä studiossa vakio isäntenä Niko ja Rafe, Suomen toksisimmat Bitcoin-maksimalistit. Mitä te menee, jätkät? Oikein hyvää, kiitti. Aleksi, haluatko sanoa muutaman sanan itsestäsi vielä? Joo, mä tosiaan olen devaina tässä ollut hommissa varmaan koska jotain 12 vuotta, ja mä olen kiinnostunut näistä kryptovaluuttajutuista vuodesta 2013, kun ostin 0.8 pitkällä Raspberry Piin, niin se on vieläkin tuolla kaapissa. Voi olla, että olisi ollut vähän parempia sijoituskohteita, esimerkiksi vaikka hodlata, mutta no, nyt kävi näin. Ja tämä on mulle tärkeitä juttuja, että miten Bitcoin hoitaa turvallisuuden, niin nämä on tosi mielenkiintoisia ja myös haastavia juttuja, mitä tehdään. Mahtavaa, siistiä, että olet mukana täällä, ja sen takia just ollaan sitten pyydettykin tämän jakson. Itsellä ainakaan ei tietämys riitä näihin kaninkoloihin täydellisesti syventymään, mutta se, mitä on niin kuin ymmärtänyt ja sivusta kuunnellut ja justiinsa, on itse kiinnostunut näistä implikaatioista, että miten nämä teknologiset mullistukset itse asiassa vaikuttaa ihmisten elämään. Niin esimerkiksi just näiden päivitysten, mistä tullaan pian puhumaan enemmän, niiden yksityisyysvaikutukset. Esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, että jos olisi vaikka tämmöisen 1000 Lightning-kanavan välillä avattava CoinJoin-tyyppinen transaktio, ja se näyttäisi lohkoketjussa vaan niin kuin tavalliselta transaktiolta, niin sen implikaatio transaktiomaksujen säästöissä ja sitten ylipäätänsä verkossa käsittääkseni aika huikeet. Ja tämä on niinku semmoinen asia, että varmaan sanoin nyt väärin, mutta Rafa voi tämän korjata. Ja mielelläni kuulen, kun te keskustelette tästä aiheesta tarkemmin. Yes, agreed. Joo, siis tuommoinenkin tulee olemaan mahdollista just Snorrin ja Taprootin jälkeen, mutta siihen tarvitaan myös muita päivityksiä. Ehkä tässä jaksossa nyt tulee tarpeeksi monta buzzwordia, ettei käydä niihin sitten sen enempää. Ja tosiaan tässä todennäköisesti tullaan käymään hyvin paljon niin kuin teknistä juttua läpi. Tulee olemaan monia sanoja, mitä mä en ainakaan osaa edes suomentaa, niin kuin just threshold signatures tai mitä tahansa tämmöisiä. Eli koittakaa pysyä kärryillä ja kysykää sitten ihmeessä jälkeenpäin Telegramissa tai Twitterissä, mitä mikäkin tarkoitti. Tai ottakaa ihmeessä sitten vaan itse selvää enemmän. Mikäli se on vaan mahdollista ottaa itse selvää, niin ottakaa, mutta tämä on aika vaikeita juttuja ihan ammattilaisillekin ymmärtää. On, ja Googlehan aina, tai DuckDuckGo on hyvä ystävä näissä hommissa, ettei muuta kuin siitä vaan tutkimaan itseen. Nämä ei todellakaan itselle ole selviä asioita päinvastoin, mutta tässä just yritetään samalla itse oppia parhaan mukaan. Ne on aika kiinnostavia ja tosi uusia asioita. Siinä mielessä niin ei pidä kenenkään tuntea häpeätä siitä, että jollakin tavalla ei ymmärrä tai putoaa kärryltä joka päivä näitä asioita kanssa. Kyllä. Vähän sama homma kyllä, että ihan vaan pelkästään tämän käsityksen saamiseen on mennyt kyllä suht pitkä aika ja aika monta podcastia ja artikkelia saanut käydä läpi. Mutta joo, käydäänkö me sitten pikkuhiljaa vaikka yksi buzzword kerrallaan näitä läpi. Mä ehkä aloittaisin tosiaan siitä Snorrista ja vähän ehkä siitä historiasta. Snor, joka kehitti tämän allekirjoitusskiimin, oli suht mulkkukaveri, oli siis hyvin fiksu, kehitti tämän erittäin yksinkertaisen tavan generoida näitä allekirjoituksia ja varsinkin aggregoida niitä, tai että semmoinen on mahdollista. Tosiaan Snorrihan oli patentoinut tämän, ja se patentti raukesi vasta 2008, ja monet on ihmetellytkin, että minkä takia sitä ei käytetty Bitcoinissa heti alun perin, kun se on niin paljon yksinkertaisempi ja tehokkaampi systeemi. Mutta se johtui todennäköisesti siitä, että Satoshi halusi käyttää kaikkea, mikä oli OpenSSL-kirjaston antimissa, ja Snorrin allekirjoitukset ei silloin vielä ollut, ja ylipäätään niitä ei ollut silloin vielä kovin paljon käytössä oikein yhtään missään, että sitä ruvettiin vasta patentin raukeamisen jälkeen niin testailemaan pikkuhiljaa, eli joskus 2010-2011, niin siitä mun mielestä tuli ensimmäiset niin kuin avoimet. Juu, sen verran taustana tässä, että ECDSA ei ole hirmu yleisesti käytössä vieläkään sillä tavalla niin kuin globaalisti, koska on olemassa sellainen standardi kuin TLS, eli Transport Layer Security, jossa enimmäkseen ollaan käytetty tätä ECDSA, joka on sama juttu kuin Bitcoinissa käytössä, ja se nyt on lähinnä sun tietokoneen ja tietyn web-sivun välillä. Voidaan esimerkiksi muodostaa tällainen yhteys, ja sulla tulee, esimerkiksi mulla on nyt GitHubin sivu auki, ja sinne tulee tuo vihreä GitHub Inc. US näkyviin, niin siinä todennetaan, että
GitHubilla on oikein kirjoitettu sertifikaatti ja se on allekirjoitettu monen eri osapuolen toimesta. Joo, joo siis ECDSAhan oli niin kuin NISTin kehittämä, NIST siis on tämmöinen järjestö, heidän kehittämä systeemi, mikä on vaan paljon monimutkaisempi kuin Snor, ja tosiaan sitä sitten käytetään useissakin eri tietotekniikkaprotokollissa ja systeemeissä. Joo. Mutta joo, eli sitten vähän noita hyötyjä, mitä Snorrista on suoranaisesti tähän nykyiseen ECDSAhan, niin mun käsitys on, että ihan vaan yksittäinen allekirjoituskin on noin 11% pienempi datamäärällisesti ja 2,5 kertaa nopeampi validioida. Onko tämä ihan paikkaansopitava juttu vai pitäisi tämä sitten ihan vaan multisikin kohdalla? Kyllä se on ihan yleisestikin, koska tuo ECDSA-verifioimisessa tarvitaan elliptisen käyrän näitä niin kuin toimenpiteitä. Siihen, siihen ei tarvi, jos haluatte mennä se syvemmin, niin menette, mutta minä en siihen enempää puutu, mutta se, miten helposti se verifiointi tehdään, niin se on nimenomaan Snorrin etuna tässä. Joo, okei. Eli se on erittäin hyvä juttu just Nodeille, jotka joutuu verifioimaan kaikki siirrot, mitä lohkoihin tulee. Ja yksi näistä niin kuin huippuhyviä etuja, mitä Snorrissa on, on tämä avaimien aggregointi, eli vähän niin kuin summaus. Eli sen sijaan, että pistetään nyt tämmöisessä multisigissä, eli useamman osapuolen yhteisessä siirrossa tai allekirjoitusskiimissä, niin pistettäisiin jokaisen oma allekirjoitus sinne lohkoketjuun, niin Snorrin avulla, ja totta kai siinä on monta muuta protokollaa myös mukana vaikuttamassa, just musiikki ja tämmöiset, mutta pystytään niistä 3 allekirjoituksesta ennemminkin aggregoimaan ne ihan vaan 1, joka sitten julkaistaan lohkoketjuun, mikä säästää huomattavan paljon tilaa ja tekee tosiaan validioimisesta huomattavan paljon helpompaa. Sitten on totta kai vielä nämä, mitä Snorilla pystytään tekemään ihan itsessään, niin on tämä tämmöistä kuin adapter signatures, eli voidaan periaatteessa ottaa mitä tahansa muutakin dataa mukaan ja luoda siitä hashi, ja sitten samalla niin kuin liittää se hashi mukaan siihen Bitcoin-transaktioon, jolloin sä luot vähän samanlaisen systeemin kuin mitä on open timestamps, eli missä liitetään joku tietty pala dataa tiettyyn lohkoon, jotta pystytään verifioimaan ja varmistamaan, että se on oikeasti tapahtunut just siihen aikaan tai juuri silloin. Ja tässä on se hyvä puoli, että siihen ei tarvitse käyttää tätä op-return-komentoa, ja se sitten on just nimenomaan taas huomattavan paljon parempi lohkoketjulle itsessään, ettei pistetä sinne turhaa dataa, tai että se pystytään aggregoimaan just mahdollisimman tehokkaasti. Kyllä, eli koostetaan avaimet ja tehdään viesti ja sen sitten sidotaan tiettyyn aikaleimaan, niin kuulostaa hyvältä. Jep. No, jos siirrytään sitten tälle pikkuhiljaa taprootiin, eli tosiaan Snorri mahdollistaa sen, että pystytään aggregoimaan näitä eri allekirjoituksia yhteen ja säästämään huomattavasti tilaa. Mutta Bitcoinissa on tälläkin hetkellä silleen, että sulla on monia eri tapoja käyttää tai spendata näitä sun kolikoita. Eli on esimerkiksi sellaisia vaihtoehtoja kuin pay to script hash, eli silloin kun sä maksat, no okei, itse asiassa aloitetaan ihan tällä historiallisesti alusta lähtien, eli on tämmöinen ollut kuin pay to public key, on siis ollut muitakin, mutta nämä on nämä merkittävimmät. Pay to public key, eli sun julkisesta avaimesta, niin maksetaan siihen suoraan sun bitcoinit. Ja sitten koska siinä on kumminkin kaikki yksityisyysjuttuja, mitkä on vähän huonoja, tai että se on hölmö, että sä joudut julkaisemaan sen kaikille, ja kaikki näkee sitä lohkoketjussa, että mikä oli se julkinen avain, se on vähän turhaa. Niin sitten sen jälkeen on kehitetty tämmöinen pay to public key hash, eli luodaan siitä public keystä taas uusi hashi, mihin lähetetään se transaktio. Ja tämä mahdollistaa just sen, että sun ei tarvitse julkaista kaikille näkyviin sitä sun omaa julkista avainta. Sitten on myös ollut tämmöisiä kuin pay to script hash, missä lähetetään just tämmöiseen jonkunlaiseen vähän monimutkaisempaan multisigiin. Sitten tosiaan, kun saatiin Segregated Witness 2017 vuoden, muistaakseni siinä elokuun, syyskuun, en muista enää ihan tarkalleen, tienoilla, saatiin läpi, niin sen jälkeen tuli tämmöinen mahdollisuus kuin pay to witness public key hash. Eli siinä vaan sitten on tämä segregated witness mukana. Ja siihen, tai niin kuin, että niitä on esimerkiksi mun mielestä Lightning-kanavan avaukset on justiinsa script hash. Eli siinä on justiinsa kyse useammasta allekirjoituksesta, mitkä pitää saada kasaan, tai jostain muista konditioista, mitkä pitää saada täyteen ennen kuin maksu voidaan tavallaan vahvistaa. Mä en tiedä, tässä oli ehkä vähän tämmöinen monimutkainen selitys, että miten tämä alun perin nyt on toiminut, mutta pointti on se, että taprootin avulla kaikki nämä mahdolliset vaihtoehdot, näitä pystytään siis vielä totta kai toteuttamaan, mutta nyt ne pystytään myös muotoilemaan niin, että sä teet näitä samanlaisia vanhoja systeemeitä
tai allekirjoituksia tai maksuja, mutta ne kaikki näyttää samalta, semmoiselta kuin peity Taproot tai Taproot Script. Ja se sitten taas tuo just näitä yksityisyysominaisuusparannuksia, jossa ei pystytä enää erottelemaan tai näkemään, että onko kyseessä ollut ihan vaan yksinkertainen siirto yhdestä osoitteesta toiseen osoitteeseen, vai onko ollut kyseessä joku vaikka 100 osallistujan multisigi, esimerkiksi vaikka CoinJoin, tai onko ollut vaikka just kyseessä Lightning-kanavan avaus tai joku tosi monimutkainen muu niin kuin smart contract, tai siis script. Joo, hyvän kuulosta kyllä, että se ei ole enää yksi yhteen, vaan jos halutaan lähettää, jos moni ihminen haluaa lähettää toisen yhdeksi transaktioksi, jolloin se kumminkin toimii, mutta siinä ei sitten niin kuin jälkikäteen ei jää niin kuin jälkeä, että kuka lähetti kenellekin, vaikka summat tietenkin päivittyy ihan normaalisti siellä Bitcoinissa. Onko ymmärtänyt oikein? Joo, eli tuohon on siis niin kuin pari erilaista tapaa, että miten näitä transaktioita pystytään sitten tekemään. Tuossa menee mullakin tosi helposti aina sekaisin, että miten se niin kuin, että kumpaa tavallaan Snor tekee, kumpaa Taproot tekee, joten mun mielestä niistä on silleen mukavinta puhuvaa yhteisenä kombona ja ihan sama kumpi tekee mitäkin, mutta lopputulos on tärkein. Eli näissä niin kuin Snor, Taproot, Multisigi, näitä on niin kuin erilaisia tapoja luoda niitä transaktioita. Eli on tämmöisiä esimerkiksi kuin Threshold Signatures, ja sitten on erikseen vaikka Musigilla tehtyjä avainpuita, tämmöisiä key tree -mahdollisuuksia. Mutta tässä on siis erilaiset trade-offit kyseessä. Eli threshold signatures, eli esimerkiksi tämmöinen 2/3 multisig, niin siinähän on aina niin, että on ensisijainen tapa, millä nämä, mitkä avaimet tässä käytetään, ja sitten kun ne tulee, niin totta kai maksu menee läpi. Ja sitten siihen luodaan vierelle myös näitä varavaihtoehtoja, että mahdollisia muita skenaarioita, tavallaan niin kuin if, else, joita sitten voidaan käyttää ihan samalla tavalla. Se, mikä on niin kuin vanhassa systeemissä, tai tässä nykyisessä Bitcoinissa on se, että multisigissä, kun sä haluat sitten jollain tavalla tämän spendin tehdä, eli sä käytät kaksi mitä tahansa näistä kolmesta allekirjoituksesta, niin sä joudut kumminkin julkaisemaan ja paljastamaan kaikki ne kolme mahdollista variaatiota tai versiota, mitä tässä olisi voitu käyttää. Niin kuin Snor, Taproot, Multisignatures skemessä, missä käytetään tämmöistä threshold signature-mahdollisuutta, niin pystytään tekemään toi ihan sama juttu, ihan sama, mitkä kaksi, niin ja sitten tosiaan nykyisessä Bitcoinissa pystytään näkemään, että mitkä kaksi avainta allekirjoitti, että tämä spendi oli mahdollista. Niin threshold signatureissa se on silleen, että 2/3 pitää allekirjoittaa se siirto, mutta ei pystytä enää sanomaan, että ketkä ne oli. Eli siinä on tiettyjä hyviä yksityisyysominaisuuksia, mutta se voi olla jollekin huono asia, että haluaisi tietää, että ketkä oli ne tyypit, jotka sitten osallistui tähän siirron tekemiseen. Ja siihen sitten taas on olemassa just tämä Musig Key Tree, eli tämä sama systeemi, eli luodaan tämä yksi ensisijainen vaihtoehto spendata, ja myös luodaan kaikki muut mahdollisuudet. Mutta sen sijaan, että ne julkaistaisi sitten, kun tehdään joku ihan mikä tahansa näistä spendeistä, että julkaistaisi kaikki mahdollisuudet niin kuin näkyville Bitcoinin lohkoketjuun, niin pystytään ihan vaan näyttämään tämmöinen niin kuin oksa, eli tehdään tämmöinen niin kuin Merkle-puu niistä kaikista mahdollisista vaihtoehdoista, miten tämän siirron pystytään, tai miten tämä siirto pystytään allekirjoittamaan. Ja näytetään niistä vaan se, mitä oikeasti käytetään. Eli tästä taas tulee tämmöinen huomattava niin kuin tehokkuusparannus siihen, että ei turhaa dataa tungeta lohkoketjuun. Tämä Merkle-tree, niin kuin puu, mistä nyt äsken puhuin, niin tämä on siis erillinen protokolla tai erillinen systeemi, mitä kutsutaan mastiksi. Mä en muista nyt enää, mistä nämä MAST-kirjaimet on lyhenne, mutta siitä voisi googlailla lisää, jos kiinnostaa. Hankala selittää tälleen pelkästään sanoin. Joo, siis Merkle-puuhan on tuttu, ja jos on, haluaa mennä syvemmälle niin kuin Bitcoinin omiin tietorakenteisiin, niin ne on aika paljon käytössä. Niin kuin myös Ethereumissa ja aika monessa muussakin lohkoketjussa, niin ne on tosi tärkeitä, että voidaan niin kuin mahdollisimman tehokkaasti aina verifioida joku tietty osa-alue, isossa osa-alueessa, niin kuin pienemmän osa-alueen verifiointi voi olla vähän hankalampaa, mutta tämä Merkle-puu sen, että voi olla tietty haara, niin kuin just sanoit, että se voidaan verifioida helpommin sitten. Kyllä, jep. Tuo on mun mielestä niin kuin hyvin mielenkiintoista, ja siis nämä kaikki just yhteensä luo aika todella mielenkiintoisen systeemin, että just mitä aikaisemminkin puhuttiin, niin tuo on niin kuin vähintäänkin 2,5 kertaa nopeampi validioida, varsinkin noita multisigejä, ihan vaan pelkästään joku 2/3 multisigi. Ja sitten se johtaa siihen, että koska dataa tuodaan niin paljon vähemmän sinne lohkoketjuun, niin se johtaa myös noin 30-75% halvempiin siirtokuluihin. Eli kaikki on loppujen lopuksi insentivoitu tekemään näitä uusimpia, merkittävimpiä, parhaimpia siirtoja.
eli Snorri ja Taproot, multisige. Vaikka ei olisikaan kyseessä ihan vain yksinkertainen siirto osoitteesta A, B, tai A-sta B, niin nämä on kuitenkin hyvä yksityisyysparannus, ja koska se on halvempaa kuin perinteinen systeemi, niin tällä insentivoidaan myös kaikki käyttämään oletuksena näitä tämmöisiä privacy-ominaisuuksia. Joo, tuo on kyllä hyvä. Sen mulla on jäänyt mieleen, että tota, jos kertaa siirtokulut pienenee ja lohkotkin pienenee, niin mitä sitten käyn mainareille, että heillä, he kumminkin voi olla, että voi tota, olla sellaisia transaktioita, missä käytetään näitä ominaisuuksia, mutta jos niistä lähtee fee alenevat, niin he eivät saa sitten niitä siirtokuluja yhtä paljon kuin kun nykyisellään lohkopalkkio plus sitten ne siirtokulut, niin mitä tämä sitten tarkoittaa mainareille. Joo, mä itse asiassa mietin tota kans itsekin jossain välissä ja oletin, että tämä olisi niinku just huolestuttava juttu, mutta mä en ole ihan varma itsekään nyt, että miten se tulisi menemään. Mun käsittääkseni kuitenkin tällä hetkellä toi Bitcoinin niinku fiikoista koostuva palkkio on todella pieni. Eli vaikka se tipahtaisi yli puoleen, niin se ei ole niin merkittävä vielä, koska tällä hetkellä uusia Bitcoineja luodaan sen verran paljon. Ja se ei vielä olisi edes merkittävä juttu, vaikka nyt tämä seuraava halmingi ensi vuoden puolella tulisi. Silti sinne jää muistaakseni se 6,25 Bitcoinia, mitä joka lohkossa tulee. Mun mielestä se pyörii ihan jossain niin 0,2-0,5 kohdalla, mitä näistä siirroista itsessään kertyy tällä hetkellä. Mutta joo, ehdottomasti toi on semmoinen juttu, mitä pitkällä aikavälillä niin näkisin, että se... No siis mun mielestä siinä on se hyvä puoli, että toi kuitenkin mahdollistaa vaan sen, että me voidaan tuoda erittäin paljon enemmän porukkaa taas Bitcoiniin hyvillä mielin ilman, että transaktioiden hinnat nousee. Eli tässä tuodaan mun mielestä just semmoinen joku noin 10-kertainen skaalautuminen silleen, että no ehkä 10 on vähän ehkä liioiteltu, mutta 5-10-kertainen skaalautuminen ilman, että siirtojen hinnat nousee. Mä ainakin näkisin, että pitkällä aikavälillä tämä voi olla hyvä juttu. Myös sitten, kun kaikki nämä muut mahdolliset päivitykset on saatu aikaiseksi, niin sitten voitaisiin mun mielestä ruveta harkitsemaan niitä Luke Dashierin, tämän devaajan ehdotusta, että otettaisiin käyttöön nämä 0,3 megan lohkot, mikä mun mielestä siinä tilanteessa voisi ollakin aika järkevää. Niin, eli kun on saatu lohko koko optimoitua, niin sitä voidaan myös pienentää sitten, sitä kun tarkoittaa. Joo, just sitä. Eli jota ei pahimmissakaan tapauksissa niin tuotettaisiin niin paljon dataa, että siitä tulisi missään kohtaa hankala verifioida. Ja pyrittäisiin oikeastaan vain pienentämään sitä, jotta sitten Mooren laki ja muut ehtisi kehittymään mahdollisimman pitkälle ja Bitcoin tavallaan, Bitcoinin lohkoketju kasvaisi mahdollisimman hitaasti. Tämähän on siis tämän Luken niin kuin idea tai ajatus, mutta sitä ei ole kukaan kovin hyvällä ottanut vielä toistaiseksi. Et mun mielestä sitten kun nämä päivitykset ja sitten kun nämä muut kerrokset vähän tästä paranee ja kehittyy, niin sitten ei siinä mun mielestä mitään ongelmaa tai vikaa ehkä ole. Joo, okei. Okay. Ja joo, sitten tosiaan vielä piti myös mainita, että Snorrin ja Taprootin näiden multisigien avulla niin pystytään tosiaan tekemään huomattavan paljon suurempia multisigejä ja skriptejä kuin mitä aikaisemmin. Eli just miten sanoinkin, niin nyt meillä on ollut se tilanne, että kaikki mahdolliset spendaus- tai tämmöiset maksuvaihtoehdot pitää julkaista ja ilmoittaa niin kuin loppujen lopuksi lohkoketjuun. Se vie todella paljon dataa ja sen takia ei olla myöskään haluttu, porukka tekisi mitään ihan käsittämättömän suuria skriptejä, mutta tämän avulla, koska ne kaikki pystytään niin kuin aggregoimaan ne, ensinnäkin ne allekirjoitukset, ja se, että pystytään tämän mastin avulla näyttämään vaan se oksa, mikä spendataan, niin tämä luo todella paljon uusia mahdollisuuksia erilaisiin NS-älysopimuksiin. Okei, hyvä kuulla kyllä. Vaikka kuten juveltiin erikseen näistä skripteistä, niin se voi olla, että esimerkiksi Simplicity tulee vähän parantamaan tilannetta versus mitä Bitcoin-skriptissä nyt tehdään, niin toivottavasti helpottuu myös Bitcoinissa vastaavien älysopimusten toteuttaminen kuin Ethereumissa. Niin ei se välttämättä huono idea ole. Joo, ei. Ja sitten varsinkin, mä en muista mitä kaikkia eroja siinä oli, että miten se niinku toteutetaan itsessään. Eli tässäkin mun mielestä se on jotenkin niin, että nämä mahdolliset spendausvaihtoehdot, eli nämä niinku skriptit, niin nämä jätetään tavallaan sulle itsellesi talteen, ja sitten lohkoketju menee vaan ja ainoastaan se, niin kuin mitä sitten käytettiin, ja yhteinen hashi näistä kaikista vaihtoehdoista, mitä ei käytetty, näistä niin kuin tämmöinen aggregoitu hashi, eli pystytään kuitenkin niin kuin vielä näyttämään, että tässä on ollut muita vaihtoehtoja, tai että periaatteessa pystytään luomaan semmoinen tilanne, että on ollut muita vaihtoehtoja, mutta se ei näy muille. Muut näkee sen just nimenomaan ihan vaan yksinkertaisena peity taproot-siltona. Mutta joo, sitten ihan oikeastaan yleisestikin jotain, niin voitaisiin vähän käydä läpi, että missä kaikessa noita tämmöisiä multisigejä sitten käytetään.
käytetään. Eli tuossa tuli tosi hyvä kysymys myös mulle yksityisviestillä, shout out to Ahi. Ja hän vähän kyseli just siitä, että missä kaikessa multisigeä käytetään, että muussa kuin, niin kuin bitcoinien säilämisessä. Perinteinen, mistä on just ollut paljon puhetta, on tämmöinen 2/3 multisig. Eli se, että sä teet vaikka just omasta tämmöisestä cold storageista, niin luot siitä 3 eri allekirjoitusta tai 3 eri osoitetta. Ja nää sitten sä pystyt vaikka jakamaan eri paikoihin, yksi vaikka pankkiholviin, yksi vaikka johonkin turvaan ihan sama kaverille tai jollakin semmoiselle, johon sä luotat, ja sitten yhden pidät itsellesi. Tarkoitus siinä on se, että vaikka sulla olisi vaan ja ainoastaan yksi niistä avaimista, niin sä pystyt tekemään tai käyttämään niitä varoja, liikuttamaan niitä mihinkään. Tämä on se yleisin ajatus, mikä ihmisillä multisigeistä on, mutta niitä pystytään tosiaan tekemään myös vaikka semmoisia, missä on 3/5 allekirjoitusta tarvitaan ennen kuin siirto täyttyy, tai ihan vaan siis CoinJoin on tämmöinen iso multisig, eli missä 100 osallistujaa tulee samaan aikaan yhteen ja niin kuin tekee tai allekirjoittaa sen siirron, missä heidän kaikkien kolikat menee niin kuin yhteen. Ja just Lightningin kanavan avaus tai Lightning itsessään, niin sehän on multisig myös, mutta se on semmoinen 2/2, eli molemmat osapuolet nyt vaikka tässä tilanteessa, minä ja Aleksi, meille molemmille me generoidaan omat avaimet, ja sitten vasta kun molemmat avaimet saadaan allekirjoitettua, niin sitten tämä tila voidaan julkaista lohkoket. Kyseessä totta kai on hash time lock contract, eli siinä on tämmöisiä lisäehtoja luotu just näillä skripteillä, eli mikäli mä haluan allekirjoittaa sen tilan ja julkaista se lohkoketju, mä haluan sulkea sen kanavan, ja Aleksista ei kuulu yhtään mitään. Siinä on muistaakseni joku viikon vai 2 viikon aika, jolloin se pystyy mennä ja tehdä sen allekirjoituksen, jolloin se on niin kuin molemmat osapuolet on suostunut siihen kanavan sulkemiseen ja on yhtä mieltä siitä kanavan tilasta, joten silloin se sulkeutuu lähestulkoon saman tien heti, ainakin sitä yritetään saada lohkoon sisällytettyä, mutta jos Aleksi ei vastaa viikkoon tai 2, silloin tämä hash time lock tavallaan aktivoituu, eli silloin se tila, minkä mä oon julkaissut, menee lohkoketjuun. Ja sen takia on hyvin tärkeää nyt toistaiseksi vielä, että ihmiset käy aina vähän väliin tsekkaamassa omaa Lightning Nodeaan ja niiden kanavien balanssiin ja sitä, että kukaan ei yritä sulkea sitä suuta väärällä balanssilla, eli pölliä sun rahoja. Sitä ei siis todellakaan usein käy, tai se on hyvin hyvin hankala tehdä tai yrittää tehdä, mutta kaikenlaisia kelmejä tuolta löytyy, eli kannattaa olla varovainen. Ja sitten on tosiaan myös niin kuin esimerkiksi Liquid, niin sehän on kans tämä sidechain, niin kuin Blockstreamin oma systeemi, niin sehän on kans niin kuin multisig, eli mä en muista kuinka monta osallistujaa siinä oli, olisiko ollut vaikka 16 tyyppiä, niin niistä muistaakseni nyt vaikka 10 pitää allekirjoittaa vai 9 pitää allekirjoittaa se siirto ennen kuin se on validi. Et niitä käytetään yllättävän paljon joka paikassa. Monet kauppapaikat tai pörssit myös käyttää erilaisia multisigejä, eli ihan vaan vaikka esimerkiksi escrow, missä nyt vaikka minä ja Aleksi käydään kauppaa ja me tehdään, niin me saadaan molemmille omat allekirjoitukset tai avaimet myös, mutta sitten sillä kauppapaikan pitäjällä esimerkiksi, niin sillä on myös yksi avain. Eli tilanteessa, jossa minä ja Aleksi ei päästä yhteisymmärrykseen siitä, että tuliko se tuote perille tai tuliko raha perille, jossa me saataisiin 2 allekirjoitusta luotua, niin me otetaan silloin 3. osapuoli, eli se palvelun tarjoaja siihen mukaan kinaan, ja se sitten menee ja allekirjoitetaan sen transaktion niin kuin jomman kumman meidän kanssa, jolloin varat siirtyy sen mukaan. Tuleeko sulle vielä Aleksi jotain näitä mieleen? Ei, ei tule tänne enempää, että tämä oli aika tyhjentävästi sanottu, että on aika paljon käyttökohteita nyt ja toivottavasti tulee vielä jatkossakin lisää, että saadaan tuota multisigia enemmän tehtyä. Ja tietysti jos Snorri ja Taprootissa auttaa, niin mikä siinä, että varmasti tulee paljon eksotisempaakin toiminnallisuutta Bitcoinin mukaan tämän voita. Kyllä, joo, ja just se mitä Nikokin sanoi, niin siihen totta kai tarvitaan pari muutakin päivitystä vielä lisäksi, mutta semmoinen niin kuin 100 tai 1000 henkilön CoinJoin Lightning-kanavan avaus, sitten kun saadaan multipayment channelit ja channel factorit ja muut tämmöiset päivitykset kanssa ajattuu, niin se voi olla todella, todella mielenkiintoinen käyttökohde. Eli just se, että saadaan saman tien yhdellä siirrolla niin monella ihmisellä Lightningin kanavat avattuu, ja se, että niillä olisi yhteys tai mahdollisuus käydä niin kuin saman tien siirrellä parallisuutaan niin kuin toistensa tai toisilleen, on myös huomattavan niin kuin edistyksellinen juttu. Ja se, että koska dataa käytetään sen verran paljon vähemmän, niin sulhan on niin kuin todella helppo nostaa halvemmalla fiikalla niin oma transaktio silti merkittävämmäksi kuin nykyiset siirrot. Mä vaan oikein tiedä, miten se matikka tarkalleen menisi. Ymmärrätkö sä yhtään, Aleksi, mitä mä tarkoitan? En ihan tarkalleen, valitettavasti. Eli minkä mä sanoisin? Sanotaan vaikka näin, että jos on, no okei, 10 osallistujan multisigi, vaikka nyt sitten esimerkiksi CoinJoin, niin normaalisti, jos se maksaisi, heitetään tämmöinen ihan hatusta oleva summa, niin 10 000 satoshi. Ja Snorrin allekirjoituksella, niin tämä sama tilan tai sama siirto, niin veisi huomattavan paljon ensinnäkin vähemmän tilaa, noin 90% vähemmän, eli se maksaisi noin 90% vähemmän, mutta jos siinä maksettaisiin 10 000 satosin sijaan, mikä nykyisessä maksettaisiin, niin Snorri ja Taprootin avulla maksettaisikin vain 1000, ja tämä olisi tavallaan niin kuin tasapeli näille siiroille. Datan määrä, niin kuin satoshis per byte, on vieläkin niin kuin sama. Mutta se, että pystyt luomaan hyvin helposti Snorrilla ja Taprootilla niin vähän korkeamman satoshis per byte siirron, mutta silti se on huomattavasti halvempaa sulle kuin se vanhanmallinen siirto. Joo,
Tiedätkö, no. Niin, tälle, mutta on tosi hankala selittää, miten tuo matemaatti... No joo, se ehkä on ihan normaali alennusmyyntihän tämä on. Että. Niin, mutta joo, tuo on mielenkiintoista silleen mun mielestä, että sä pystyt priorisoimaan niin kovasti, siis silleen, että se ei tule maksaa sulle paljon yhtään mitään, mutta kaikki taproot-siirrot tulee olemaan ihan älyttömän paljon paremmalla niin kuin prioriteetilla. Ne tulee ehdottomasti olemaan ensimmäisiä, mitkä menee kaikki niin kuin lohkot läpi. Eli sen tulee ihan törkeän kova insentiivi muuttua tai niin kuin vaihtaa tähän nykyiseen, tai nykyinen niin kuin siihen uuteen systeemiin. Niin, tässä jää vain ihmetyttämään, että jos kertoo taproot ja snor parantaa yksityisyyttä, niin mihin sitten CoinJoinia enää tarvitaan? Joo, itse asiassa toi on myös kysymys, mikä oli myös tullut tuolla noin Telegramissa privaan. Ja mun mielestä siinä on niin kuin se, mikä nyt tällä hetkellä on esimerkiksi ainakin näissä threshold signatures-systeemeissä, eli yhdessä näistä snor taproot multisig-vaihtoehdoissa on huono puoli, on se, että kaikkien näiden osallistujien pitää olla samaa aikaa linjoilla, ja niiden pitää olla yhteyksissä toisiinsa, jotta ne pystyy luomaan nämä omat avaimet. Ja mun mielestä tämä sama juttu ei ole nyt enää sitten tuossa musig keytree-vaihtoehdossa, mutta no, ei siitä sen enempää. Pointti on se, että CoinJoinissa niin koordinaattori on se, joka hoitaa sen, että kaikki eri nodet ottaa koordinaattorin yhteyttä, ja kaikki on kumminkin tapahtuu tämän niin kuin, TOR-yhteyden kautta, eli koordinaattori ei tiedä, ketkä nämä osallistujat on. Se, että jos kaikkien pitäisi keskenään kommunikoida, niin se luo mahdollisuuden siihen, että kaikki ei olekaan ihan niin yksityistä näiden välillä. Joten CoinJoinissa on vieläkin se lisähyöty, että siinä automaattisesti kaikki ottaa niin kuin salatulla IP:llä yhteyttä koordinaattoriin, eikä että tarvisi ottaa keskenään toisiinsa yhteyttä. En tiedä, selitinkö yhtään. Joo, kyllä tuo makes sense. Että. Joo, eli sen sijaan, että nämä 100 osallistujia, jotka menee ja luo tämän snor taproot allekirjoituksen, niin ne joutuu kumminkin ottamaan kaikki toisiinsa niin kuin yhteyttä, keskustelemaan keskenään, vaihtamaan näitä niin kuin salaisuuksia, mikä siis onnistuu kylläkin, mutta siinä on vielä omanlaisensa hankaluudet. Koordinaattori mahdollistaa just sen niin kuin nykyisessä Wasabin lompakossa esimerkiksi, että kaikkien tarvitsee ottaa vaan suoraan koordinaattorin yhteyttä. Joo, okei. Okay. Joo, ja sitten se vielä itse asiassa näin piti mainita, eli kaikkein hienointa tässä koko snor taproot jutussa mun mielestä on se, että tähän ei edes tarvita mitään hardforkia. Tämä onnistuu aivan täysin yksinkertaisella softforkilla. Ja tämä on sitten taas ihan vain ainoastaan Segwitin versioinnin ansiosta. Eli tällä hetkellä meillä on käytössä tämmöinen Segwit V0, mikä luo tietyn tyyppiset osoitepohjat ja tietyn tyyppiset mahdollisuudet just näitä erilaisia P2-jotain siirtoja. Eli onko se sitten justiinsa public key hashille maksu tai onko se skriptille maksu tai minkälaisella pohjalla. Tosiaan Segwit tai tämä Snor ja Taproot pystytään luomaan niin kuin, tai tuomaan Bitcoiniin ihan vaan sillä, että luodaan Segwitistä uusi versio, eli V1, mikä on vaihtoehtoinen ja täysin taaksepäin yhteen sopiva. Eli ne, jotka haluaa, voi ottaa sen käyttöön. Siihen on todellakin kovat insentiivit, koska pääset huomattavan paljon halvemmalle ja sun yksityisyytes paranee, mutta sitä ei ole pakko. Tämä on mun mielestä niin kuin hyvin mielenkiintoinen juttu. Sitten jos mennään aivan täysin utopistisiin tulevaisuuden mahdollisuuksiin, eli jos esimerkiksi kaikki siirrot lohkossa sattuisi olemaan tämmöisiä snor-allekirjoituksellisia siirtoja, teoriassahan me voitaisiin oikeasti poistaa sieltä, aggregoida kaikki ne eri transaktiot yhteen ja pistää lohkoon ihan vaan yksi yksinkertainen allekirjoitus, mikä vastaa sitten kaikkiin näitä allekirjoituksia, mitä siinä lohkossa on ollut. Nämä on mun mielestä niin kuin hyvin mielenkiintoista, eli pystyttäisiin koko lohko verifioimaan ihan vaan yhden transaktion niin kuin datan määrällä. Mitä sä oot mieltä tällaisesta? Okei, tämä oli kyllä mulle ihan uutta. Että voisi noinkin helposti sitten tapahtua ihan pelkkä verifiointi sitten lohkolle. No teoriassa toi on silleen, että jos siellä on totta kai näitä vanhanmallisia allekirjoituksia, niin sehän hankaloittaa asiaa. Ja se, että nytkin pelkästään Segwitiin, niin sen käyttö on mun mielestä jossain, olisiko ollut 5-60% luokissa, eli vieläkin monet pörssit ja monet palvelut ja monet käyttäjät niin hankaa vastaan joko tahallisesti tai tietämättömyyttään, eikä ota näitä kaikkein järkevimpiä ja tehokkaimpia systeemejä käyttöön. Joo, okei. Okay. Toisaalta kun miettii tietoturvaa mielessä, niin kyllähän se tietysti kannattaa päivittää, mutta onko se sitten liian monimutkaista sitten ottaa tämä käyttöön, nämä yksityisessä ominaisuudet, että mikä siinä on sitten se kynnys käyttää niitä? Niin siis mä ainakin toivon itse, että nämä on nimenomaan niitä teknisiä puolia, mistä loppukäyttäjän ei tarvii murehtia, jos ei halua.
mä itse olen tosi paljon kiinnostunut just näistä niin kuin teknisestä puolesta ja tykkään kaivella sitä, että miten asiat oikeasti loppujen lopuksi toimii. Mutta mun mielestä se lopullinen maali olisi, että porukan ei edes tarvitsisi miettiä tai tietää yhtään mitään tai tehdä. Siihen ei tarvitsisi nähdä mitään ihmeempää vaivaa edes siitä, että onko kyseessä minkälainen niin kuin maksu, vaan automaattisesti lompakkosohta tai mikä tahansa osaisi oikeasti valita sen sun edun mukaisimman. Sä voit vaikka käydä sieltä muuttelemassa tiettyjä asetuksia lompakosta, että mitkä sä priorisoit, mitkä asiat vaikka ensisijaisesti justiinsa kulut vai yksityisyyden ja käytetäänkö coinjoineja tai mitä tahansa. Että tässä on paljon vielä kyllä on tekemistä, mutta mun mielestä tämä pohja on kyllä todella mielenkiintoinen ja mun käsitys on, että tämä Taproot ja Snor on hyvin yksinkertainen niin kuin muutos, mikä ei vaikuta kovin paljon mihinkään muuhun. Niin kuin käyttäjän ei tarvitse tavallaan tehdä tai tietää oikeastaan mitään, vaan se on pelkästään lompakkopalvelut tai lompakkosoftat, jotka joutuu näkemään vähän vaivaa ja päivittämään tähän uuteen allekirjoitusskemeen. Ja se ei muuta mun mielestä esimerkiksi näitä nykyisiä uusimpia BC1-alkuisia Bitcoin-publikki-osoitteita tai publikki-hash-osoitteita, niin se ei muuta niistä mun mielestä kuin jonkun yhden kirjaimen, mikä tulee sitten sen BC1 niin kuin perään lisäksi. Eli ei jouduta niin kuin taas uudenlaista osoitepohjaa käyttämään. Okei, kuulostaa hyvältä kyllä, kieltämättä. Jep, näitä ajanomaisia juttuja kyllä kuulostaa erittäin liiankin hyvältä jopa, mutta nimenomaan esimerkiksi näissä threshold signatures niin kuin mahdollisuuksissa, mitä aikaisemmin puhuttiin, niin niistä just löytyi tämä niin kuin NS-huono puoli, että ei pystytä tietämään sitten enää, mitkä kaksi osoitetta tai allekirjoitusta kolmesta on ollut ne, jotka on spendannut. Ja joissa... Niin, siis avaimet ei allekirjoitukset. Niin, kyllä, sori. Joo, mulla menee helposti kanssa, just ehdottomasti kannattaa korjata mun näitä terminologiaa, koska tässä tulee niin monta buzzwordia itsellekin, että on ollut vähän hatussa pitelemistä koko vuoristoradassa ja kyydissä näiden eri protokollien opiskelussa. Joo, ihan ymmärrettävää, että tämä on mullekin oli huomattavaa uutta, että miten elliptiset käyrät ja muut toimii, että mä oon joutunut siinä Ethereumissa jonkun verran niitä katsomaan ja on nyt vielä enemmän sitten Bitcoinissa, että ne on mielenkiintoisia asioita. Kyllä. Joo, ja millään muuta on yksinkertaisia, mutta on mielenkiintoisia silti, että... Jep, ja ehdottomasti sen takia myös niin kuin kannustetaan kuulijoita tutkimaan itse mahdollisimman paljon näitä juttuja, koska mä oon huomannut monesta vanhastakin podcastista tai keskustelusta tai videoista, mitä on käyty, että on, jotkut asiat on jo muuttunut, on tullut jotain tiettyjä päivityksiä tai kehityksiä, tai ihan vaan se, että oma tietotaito ei olekaan ollut ihan täysin oikein, tai oma terminologia on ollut vähän pielessä tai jotain muuta, eli ehdottomasti käykää varmistamassa asiat muualta. Meidän on vaan tarkoitus tuoda teille infoa, ja jotta te pystytte tekemään sitten parempia päätöksiä. Juuri näin. Yksi asia, nyt kun meillä on Aleksi sinut tässä linjoilla, niin mainitsit itse Ethereumin, niin haluaisitko kommentoida, että mikä on niin Ethereumin tämänhetkinen tilanne ja tulevaisuus sun mielestä? Tämä nykytilanne, mitä niin kuin tänä päivänä on, että tulee kaikennäköisiä ehdotuksia päivityksiin. Se on toisaalta tämä on ihan ymmärrettävää, että protokollaa pitää päivittää, että pitäähän Bitcoiniakin päivittää. Ei siinä ole mitään, mutta se, että se tehdään sillä tavalla, että ihmisillä on pelkästään kysymyksiä, eikä kukaan oikein osaa vastata suoraan asioista, niin se on vähän huolestuttava. Mutta en halua Ethereumia missään nimessä haukkua, että oli hyvä, että Ethereumia myös kokeiltiin ja tiedetään, että mihin se pystyy ja ennen kaikkea sitä, että minkälaisena yhteistyöverkostona Ethereum toimii, siihen nähdään, miten Bitcoin toimii. Että toivon Ethereumille hyvää menestystä siitäkin huolimatta, että kaikennäköisiä omituissuuksia sinne tulee, mutta en ole toisaalta, voi sanoa suoraan, että en ole kovin syvällisesti perehtynyt, mutta ei se kovin vakuuttavalta näytä, ainakaan mun nähdäkseni. Joo, siis mä oon ihan samaa mieltä, että Ethereumista opittiin paljon, että mitä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Et ehdottomasti kaikki tuommoiset niin kuin protokollakokeilut ja kaikenlaiset eri tekniset niin kuin testailut on mun mielestä positiivista koko tälle skenelle. Se, mistä mä en itse tykkää, on se, että miten pyritään saamaan niin kuin muilta ihmisiltä väkisinkin rahaa sitten näihin tämmöisiin niin kuin jopa joskus älyttömiinkin kokeiluihin. Ja no, totta kai siihen on sitten, niin kuin, että se on eri henkilöistä ja niiden ihan sillaamisesta, tai riippuen siitä, että millä tavalla niistä asioista puhutaan, mutta yleisesti jotain, niin en mä usko, että kukaan oikeasti pitää Ethereumia itsessään niinkään niin kuin pahana asiana. Se on kaikki se markkinointi, mitä siinä ympärillä on, tai se kaikki hypetys ja kaikki ne liioitellut ominaisuudet, mitä siinä on, mitkä ehkä häiritsee. Mutta tosiaan toivon itsekin, että ei muuta kuin
antakaa mennä vaan, mulla on vieläkin vanhat bagit sitä odotellessa, että saadaan sitten flippeningin aikaan. Sitä odotellessa. Mutta onhan se oikeastaan, nyt mitä on itse tutkinut tuota Ethereumin meininkiin, niin siis onhan se aivan järkyttävää. Mä oon niinku oikeasti todella pettynyt. Mä alun perin, niinku, mulla oli vielä varmaan joku vuosi, ehkä puoli vuottakin sitten vielä, niin jonkun verran niinku toivoa Ethereumista, että mä en oikein itse ollut siitä kummemmin ikinä kiinnostunut. Mä aloitin, että siinä olisi jonkin järkevään suuntaan menossa koko ajan. Nyt mitä on perehtynyt tähän, niinku, että kuinka huonossa jamassa se 1.0 loppujen lopuksi on, se, että mitä tähän niinku 2.0 on kaavailtu, se, että miten siihen siirrytään ja kuinka paljon niinku, täysin avoimia kysymyksiä tuolla vielä on, erittäin merkittäviäkin juttuja, että ei edes tiedetä, mitä näille tokeneille tulee käymään, niin kuin, tai siirretäänkö ne 2.0 vai niin kuin, miten toi koko homma tulee menemään. Näihin ei ole niin kuin, mihinkään vastauksia, mutta silti ollaan niin kuin, kovaa tahtia menossa siihen suuntaan. Mun mielestä on tapansa kullakin, ei siinä mitään. Joo, näin se on. Se oli muuten kyllä jo nyt, mitä katoan kanssa sitä videoa, että vielä tänäkin vuonna niin DevConissa oli ollut nämä Pupujussi-tanssit ja bongorummut ja muut, niin se kans loi pientä koomisuutta siihen niiden nykyiseen tilanteeseen, etteikö siellä ole niinku muuta tekemistä, tai etteikö se olisi vähän jotain tärkeämpää puhuttavaa, kun onneksi ei sen tämä Vitalikki ollut räppäämässä tänä vuonna. Mutta siis mun mielestä tämä on just nimenomaan se kiinnostava homma, että mikään ei ole muuttunut, tämä toimii tämä kaava. Siis kelakkaa, missä maailmassa me eletään, tämä toimii. Nämä ihmiset menee sen mölyävimmän apinan perässä. Mm. Ja se on niin kuin mistä tässä teknologiassa mun mielestä, tai niin kuin se, mikä useimmilta missaantuu, jotka tulee vaan hypen mukana. Vaan se seuraa sitä just niitä lampunkuvat silmissä, ja kuka niin kuin pitää parhaat bileet, ja missä on niin kuin opulenssia, ja mistä saa parhaan kryptovisa. Ei niillä niin kuin ole mielessäkään sellainen, niin kuin, että rahasysteemissä tai maailmassa olisi joku asia vialla. Heillähän on kaikki aivan mallikkaasti, ja tämä on vaan niin kuin yksi uusi työkalu, jolla sitten voi saavuttaa lisää Netflixiä ja chillausta ja muuta tällaista, mitä nyt modernismiin kuuluu. Jos tarvitset joskus neuvoja tai haluat vaan antaa meille palautetta, Twitteri ja Telegrammi toimii oikein hyvin yhteydenpitoon. Niko löytyy Twitteristä nimellä OmniFin tuplaen lopussa ja Telegrammista N1KOFI. Muun saa yhteyden molemmista tagillä Kryptorafe. Ensi viikolla entistä syvemmälle kaninkoloon. Siihen saakka pysykää toksisina.